Eli ei saatu ihan parasta alkua tähän ylempään loppusarjaan, että Jyväskylässä ei, moni asia ei toiminut, mikä on ollut meidän vahvuus. Että ei oikein jalalla oltu tarpeeksi liikkuvia ja kaksinkamppailta hävittiin ihan tuhoton määrä ja vielä oltiin huolimattomia, että pelaajissa näkyy tietynlainen työviikon rasitus ja kaikki ne siinä, että siitä on kyllä helppo lähteä parantamaan sunnuntaina. Totta kai loppukaudesta on sijoitus, että paras mahdollinen, että nyt ehkä lähdetään ajattelemaan peliä kerrallaan, että hoidetaan Kingsin eka ja sitten katsotaan taas, että minnekä meillä on ja sitten seuraava peli, kun tulee, niin katsotaan. Totta kai lähdetään voittamaan niitä, mutta ei mietitä niitä sijoituksia tai niitä, mutta totta kai mahdollisimman ylhäällä halutaan olla. Kingsin kanssa pelattiin 2-2 tasuri siellä, että siellä oli pieni nurmikenttä, että nyt päästään Sankkurille pelaamaan, niin meidän pitää pystyä saada pallo nopeasti, miehet nopeasti liikkeelle, pitää pystyä liikuttamaan Kingsia enemmän. Se on fyysinen porukka, kovia vääntöpalloista, meidän pitää pallo ja miehet saada liikkumaan sunnuntain. Totta kai kotona lähdetään hyökkäämään, emme nyt vieraissakaan yritetä peruutella, mutta tietysti riippuu, ketä pelaajia on käytettävissä, että lähdetäänkö, mitenkä, millä muodolla me lähdetään, mutta kyllä me lähdetään hyökkäyksen kautta. Mutta toki nolla pitää pystyä pitämään omissa. PK pelaa, toiset pelkää, Iisalmi.